Kirkkoherra Timo Posti, tässä kirkossa eilen, tämä oli ihan täynnä, kauniimmat joululaulut taas täytti kirkon. Mitä se kertoo suomalaisista, kirkkonummelaisista, se, että kerran vuodessa niin kaikki kirkot joulun alla ainakin täyttyvät? Minusta se kertoo kahdenlaista asiaa. Ensinnäkin sitä, että kun elävä musiikki on kodeissa vähentynyt verrattuna vanhempiin aikoihin, niin sitten sitä elävää musiikkia mielellään harjoitetaan kirkoissa, kun sitä järjestetään. Tämä on yksi ulottuvuus. Toinen on sitten se, että kyllä jouluun valmistautumiseen kuuluu joululaulut, ja koska niitä ei kotona sitten ehkä ole mahdollisuus laulaa tai soittaa, niin tullaan kirkkoon valmistamaan joulua sillä tavalla. Palautuu vanhat laulujen sanat mieleen ja myöskin mieli alkaa ottaa vastaan joulua. Mitä sinä pappina ja kirkkoherrana, kirkon edustajana korostaisit tässä? Mitä sinä sanoisit maallistuneelle suomalaiselle, että mikä joulussa on se juttu, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota? No ihan ensimmäiseksi mielelläni haluan sanoa, että tervetuloa kirkkoon, joko laulamaan joululauluja tai kuuntelemaan jouluevankeliumia ihan mitenkä omaan ohjelmaan sopii. Mutta joulusta, ihan joulun sanomasta, niin haluaisin viestiä sitä, että joulu on rauhan, ilon ja hyvän tahdon juhla. Meidän aikamme mielestäni on niin jotenkin sillä tavalla kiireinen ja stressaantunut, että kyllä me ihmiset tarvitsemme rauhoittumista ja myös kokonaisuuksien pohdintaa, ei vain kulloisenkin päivän tai hetken tarpeita. Myös sellainen iso asia, mitä toivoisin omaan aikaamme lisää, niin olisi suvaitsevaisuus. Että emme suhtautuisi niin kriittisesti ihmisiin, heidän mielipiteisiinsä, ajatuksiinsa, vaan hyväksyisimme sen, että olemme toinen toistemme kanssa erilaisia ja siitä huolimatta voimme olla ystäviä ja tulla toimeen keskenämme. Millaisia asioita jouluna olisi hyvä pohtia? Ilmeisesti suuria kysymyksiä. Niin, kyllä minun mielestä joulu antaa aineksia tällaisten suurten elämän kysymysten pohdintaan. Jo kysymys siitä, että Jumala syntyy ihmiseksi, mitä kaikkea se tarkoittaa. Että me lähde heti pohtimaan näitä totuustasolla, onko tämä totta vai ei, vaan pohdimme, mitä se tarkoittaa, että Jumala syntyy ihmiseksi. Hän tulee meidän kaltaiseksemme, jakaa ihmisen osan, vaikka on luoja, kaikkivaltias. Silloin mielestäni on kysymys siitä, että meillä ei tässä elämässä ole mitään pelättävää. Ei itsemme takia eikä kenenkään ulkopuolisen taholta, minkään suuren onnettomuuden taholta. Saamme elää hänen turvassaan, sillä hän on osallistunut tähän elämään pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa ja hän on kantanut sitä samaa kuormaa, jota mekin joudumme täällä kantamaan. Hän on meidän veljemme. Mitä kirkkoherran jouluun kuuluu? Oliko se niin, että yksi joulu on ollut vapaata pappisuralla, että työtä ainakin, mutta mitä muuta? Kyllä tosiaan yksi vapaa-joulu on tullut pidettyä ja sen vietimme sitten Saariselällä tuommoisessa tunturimökissä. Mutta normaalisti kuuluu joulun tilaisuuksia, ainakin yhdet kauneimmat joululaulut. Sitten kuuluu jouluaaton tai joulupäivän Jumalan palvelus. Ja ihan oman perheen kanssa niin olemme yleensä käyneet viemässä kynttilän tuohon Kirkkonummen uudelle hautausmaalle. Omia omaisia ei siellä lepää, mutta siellähän on muistopaikka muualle haudatuille omaisille ja sinne olemme vieneet kynttilän aina
Tapanin päivänä käymme aina ajelulla, ei valitettavasti kuitenkaan rekiajelulla, vaan autoajelulla ihan, että joku pieni lenkki ja ehkä sitten syöminen ulkona jossakin mukavassa paikassa. Miten nämä, kun meillä on täällä nämä seurakunnan 3 kirkkoa, niin onko lempikirkkoa näistä 3? No kyllä tämä Kirkkonummen kirkko on silloin, kun tulin tänne kirkkoherran virkaan, niin mainitsinkin jossakin, että pidän tästä kirkosta, koska tämä on ristikirkko. Olen aina pitänyt ehkä sen vuoksi, että opiskeluaikana olin kesätöissä useampana vuotena Lappeen kirkossa, joka on samanlainen ristikirkko. Mutta näissä on kaikissa oma puolensa, että Masalan kirkko viehättää taiteensa vuoksi, kirkkotaiteensa vuoksi. Se on aivan ainutlaatuinen ja minusta onnistunut. Ja Haapajärven kirkko sitten taas siinä sellaisessa romanttisessa olemuksessaan pieni puukirkko maaseudulla. Mikäs sen mukavampaa. Kirkkoherra Timo Posti, oikein hyvää joulua. Kiitos samoin teille.